sanoin, että se vähän ehkä indikoi sitä, että jotain häikkää siellä voi olla, mutta lisää dataa tarvittaisiin. Mutta sitten se skuuppi, mikä eilen yöllä oikeastaan niin tuli, tänä yönä, oli se, että mä voin laittaa kaikki linkitkin tähän, niin yhtäkkiä Javier Celdran Kuhl ilmoitti linkkarissa yhteen postaukseen, mä voin laittaa Reddit-postauksen tuohon alle, että hei, minä olen vastuullinen ihminen sanalla. Saksalaisen yhtiön, eli CT Coatingin niin kuin osuus ja mikä on niin kuin IP-holder, kuka sen oikeasti omistaa tämän akkuteknologian Donut Labin takana. Ja sitten se kertoo siitä, että kuka se on, mitä se tekee ja mitä ne tekee. Eli tämä on just semmoinen, mitä tuolla netissä on pyörinyt niin kuin vaikka kuinka paljon vihjeitä, että se tulisi sieltä CT Coatingilta se Donutin akkuteknologia. Ja nyt sieltä alkoi joku laulaa sieltä sanalta, että kyllä se ollaan me. Ja tästä on tullut vaan niin koko ajan eeppisempi. Ja miksi mä uskon, että tämä on ihan oikea? We come from a different corner of science and physics, and therefore many characters of our technology are not served by traditional approaches. Similarly, our specifications can be sometimes even exceeded the even theoretical limits of what currently exists. We come from a different corner of science and physics. No niin. Onko CT Coatingilla jotain fysiikkaa uhmaavaa akkuteknologiaa, mitä ne myy Hewlett Packardin tyyliin hyviksinä muille, että mitä ne saa alkaa printtaamaan? Mä epäilen nyt vielä enemmän, että niillä oikeasti olisi mitään mullistavaa akkuteknologiaa tämmöisen lausunnon jälkeen. Mutta isot väitteet vaatii isot todisteet, ja nyt vielä jos, oi saakeli, nyt kun vielä sanotaan niin kuin näin, että nyt rikotaan niin kuin teorian rajoja, niin kyllä nyt niin kuin pojilla on todistusten paikka, mutta kyllä tämä niin kuin, nythän tavallaan kaikki silmät kääntyy tonne CT Coatingiin, ja onko se niiden toimittava akku oikeasti niiden lupausten mukainen, vai onko se tehty keijupölystä ja yksisarvisen verestä.